Elisan 4G-verkkoa on rakennettu todella ripeästi viimeisten vuosien aikana, ja kattavuus alkaa olla lähes koko Suomen alueella. Vuonna 2010 aloitimme rakentamaan 4G-verkkoa korkeamman taajuuden LTE 1800 MHz tukiasemilla. Ensiksi aloitimme rakentamaan kaupunkeihin, taajamiin, niiden välisille tieosuuksille, haja-asutusalueille ja syvemmälle maaseutuun. Vuonna 2014 oli merkittävä vuosi, kun kaupalliseen käyttöön saatiin 800 MHz taajuusalue. Tämä oli oikeastaan lähtölaukaus koko maan kattaville nopeille 4G-yhteyksien rakentamiselle. Vuoden 2017 lopussa Elisan 4G-verkko on väestöpeitollisesti yli 99%.